Tervetuloa seuraamaan Koska ollaan perillä perheen matkaa. Meidän mukana pääsääntöisesti reissaa vanhempien lisäksi meidän 5-vuotias tyttö. Meidän perhe tykkää retkeillä sekä me tykätään paljon kauniista maisemista. Meidän haaveet lähti noin 8 vuotta sitten omasta mökistä, mutta useamman kesän autoreissujen jälkeen haaveet kääntyi liikkuvaan mökkiin. Me ollaan vuokrattu asuntovaunu sekä menty kesälomareissuja auton ja teltan kanssa tähän asti, mutta haave omasta matkailuautosta on kasvanut näiden reissujen aikana. Tänä vuonna kevään edetessä haave kasvoi niin suureksi, että kaikki illat meni matkailuautoja tutkiessa. Ja tässä sitä nyt ollaan. Eräs toukokuinen lauantai kirjoitimme nimet paperiin ja ostimme oman matkailuauton. Meille valikoitui vuoden 2020 Carado. Auto on rekisteröity 5 ja makuupaikkoja löytyy auton perältä, katosta laskuvuoteena sekä pöytäryhmästä saa vielä pienen sängyn. Autosta löytyy perältä WC ja suihku ja auton keskiosassa on keittiö. Ja nyt me innoissaan odotamme, koska pääsemme ensimmäiseen reissuun ja koska ollaan perillä.